Sinni on kiltti. Mä oon kilteempi kuin Tintti. Oi. Hyvä. Ihanaa. Mulla on tällainen kaveri. Oho. Tuo se ämpäri mulle. Oi, hyvä Sinni. Oho. Oho. Oi. Voi Tavio tyttyy. Kissa. Mitäs tässä sitten leikittäis? Oho. Nyt sitten leikitään. Nyt sitten leikitään. Oi ei, meni väärään kurkkuun jotain. Paps. Oho. Hyvä Sinni. Mä jäin jumiin sinne. Hänelle tulee hepuli. Kävi sitten tehdä, kun hänelle tulee hepuli. Sinni on noin kiinteä sen verran, että se pitää olla paikallaan, kun jos se siellä kuitenkin niin se on vähän liikaa. Ihanaa. Niin taitava. Ihanaa. Oho. Ihanaa. Niin ne hävisi. Niin se hävisi se tyyppi. Se otti partakarvoista kiinni. Ohi. Lops. Sinni vähän heittelee sitä. Vähän miettii, että onko toi vähän liian kovakourainen mulle. Aha. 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 Voi hyvänen aika. Ei vai. Se meni ihan nurin perä. Ei tiedä yhtään miten päin pitäisi olla. Nyt mun täytyy alkaa jo vähän riehumaan. No samat lelustiin. Näitä olla. Oh. Oi miten hieno. Sinne on se, että tää on kyllä mun. Et kyllä ota mun lelua. Tää on kyllä itse asiassa mun lelu. Kyllä me ollaan sitten maailman söpöiläisimpiä koiria. Oi miten hienosti. Mikä voimanainen. Noin pikku pentu. Sinne taisi olla aika kiinni. No on Sinni ottaa. No niin, tuo tänne sitten se lelu sanoo sinne. Sun pitää viedä se Sinnille.
Ei sinne viitti repiä sitä lelua ollenkaan. Ei. Kyllä on niin ystävällinen. Se niinku vähän sillä repii. Ihanaa. Siinä jotkut äidinpaistot on vähän pinnassa. Niin. No kyllä mä tän sittenkin otan. Se kärpäin naamaa vaan. Otat tossa? sitä pallon. Ei voi sitä jääkalhua halunnutkaan. No niin. Täällä taas tää